konsertti Keravan kirkossa 20. joulukuuta kello 19. Ja halutaan tämä musiikin ilo jakaa kaikkien kanssa, jotka sinne vaan kirkkoon pääsevät. Me ollaan sisarusten kanssa musisoitu jo vuosikymmenet ja perhepiirissä ja suvun eri tilanteissa. Ja sanotaanko, että ennen kuin alkaa nämä 50-vuotiaat lähestymään, niin voisi tehdä vielä muun tyyppisiäkin musiikkijuttuja. Mutta ihan tosissaan niin, että kun monia seurakuntia, jotka soittaa soolosoittimia ja soittavat niitä vielä taidolla ja hyvin ja selvästi tykkäävät sitä harrastuksesta ja ovat kehittäneet sitä harrastusta vuosien varrella ja uusia instrumenttiakin tullut mukaan, niin ihan musiikillisesti katsottuna niin on jotenkin hienoa ajatella, että me voitaisiin näitä hienoja kauneita joululauluja ja melodioita niin yhdessä musisoida ja konsertin muodossa. Se jo, että me musisoimme yhdessä ja sitten, että siinä on mahdollisuus yleisöllä tulla mukaan ja voimme heidän jakaa tämän konsertin. Ohjelmisto on koottu kappaleista, joita me ollaan aikaisemmin musisoitu, kuten esimerkiksi Taivassylissä, niin se on joskus erään sisaruksen häissä. Sitten siellä löytyy Bastian Bachin koraali Puernatosin Bethlehem, sitä on eikä kanssa soitettu Senulle ja Urulle joskus. No sitten siellä löytyy tämmöinen potpuri, joka on joskus tehty lauluhuoneelle. Muutamia lauluja on sitten ihan laulettuna.